Siinä olisi Intel Pentium 4 vääntö. On muuten vitu hyvät tahanat tuolla meidän Liisassa tänne. On muuten tahanat. Et saa muuta vikaa, mutta kun pinneen vittu lähtee kantoon näihin päivineen irti. Niin tehdäänpä nyt tämmönen, niinku röndö oli vähän laittu Intelihin vettä, niin kun se on niin härkkööri, niin vittu mä teen samaa, saatana. Vähän seleroni. Niin perkele. Tuolla on vähän vettä. Onko tommonen likainen paskanen astia? Tätä ikäpäivänä saa kyllä tähän pysyhyn silleen hienosti kohillaan, mutta ei vittu, mähän sai sen pysyhyn kohillaan hienosti. Noin, sitten otetaan se sitä satana pihelle kiinni. Puristaa tuosta oikein niin, että pysyy. Sitten vähän lämpöä ja läheisyyttä. Niin hyvä lämpö ja läheisyys se on. Sitten kun tuo punahehkonen ja mä tiputetaan toi veteen. Se kuuluu, se on Rex. Ui vittu, se on ihan punaisen näillä saakka. Kyllä korea kiiltää, kyllä kiiltää. Vittu, räjähtääkää tuo koko paskasen. Näettekö te... Siinä on lämpimmin ja ter... Ui vittu! Ei vittu, sinne lähti koreensa. Poriina. Vai pärin? Hyi vittu, mikä aju. Tuli leipassu rossu, niin sen takia vaan ettei ehti kukaan tätä tietää vittu. Ei mikä vittu, ei vittu. Hyvä rosimetriko. Ei vittu, pinnit vaan lähtee, eli kahtako. Mitä vittu, no pinnit lähtee irti muuta kuin vähän se hipona. Se mulla oli vähän salsaa, kun mä vein maissilastuja. Kuka haluaa Intel Pentium? Siinä olisi laatu piiri, saatana. Ei, nyt me saa ajaa Intelin arkkitehtuuri selville. Jumalauta. Vittu. Käy keskuskattilaa heittämässä, haisee niin saatanan pahalle. Ottaa tuota veestä pois. Siinä on varmasti terveellistä tuommoista vitu... veteen tarttuvaa mömmyä. Vesi jää tuonne sisälle kiinni. On kyllä niin vääntämätön rossu, satana. Ihan pikkasen vaan tässä. Röndöille. Tuossa vähän transistor. Tohtiko tästä vittu kupista enää syö, eikä yhtään mitään. Kauhiat hapot ja myrkyperke. Suosittelen kahtohon myös semmoisen videon kuin Athlon XP vs Vasara. Se on laatu. Ei ihan mene sentään läpi, mutta... Vittu, tää paska. Vois tämän laataa tähän. Heatspreaderin liimata johonkin. Näytän kyllä, se on siinä aika ihana.
Intel Pentium 4 vääntö.